Ja näin sille tyhmälle tyypille kävi. Olen kirjoittanut vaikka mitä. Katsokaa tänne. Mene vesilätäkkö. Vau, ne hienoa. Täällä on vähän raatelieläintä. Auto meni vaan, eihän. Wow, XD. Oh. Haha. Nau. Mut raadeltiin. I'm dead. Katso mun veret. Täällä on lisää raatelujälkiä. Jos haluatte tulla katsomaan, niin tulkaapa tonne Haapalahdon tielle. Ja päähän asti. Ja ottapa kävellä kotiin. Moro!